Hopkins takaisin Nikkariselle. Siinä taas, no nyt itse asiassa vähän kommunikaatiokatkos Gustafssonin ja Kandenin välillä, kolmonen ilmaa, kolmonen pohjaan. Karhujohto 4, Sajan tilaa, päätyyn asti. Loistavasti Seagulls vastustajankin onnistumisen jälkeen avaa nopeasti ja juoksee toiseen Nikkarin laitaan. Kantanen takaisin Jackson. Vielä downscreen Rougeaulta Sajantila. Sajantila pääsee screenia käyttämään pelaapallon rullauksen. Rougeau. Korinalta kyllä vain tilanteet tulee hänen kanssaan vähemmän. Rougeau poikkikentän syöttö. Ensminger vähän hitaasti lähestyy ja Sajantilalle aikaa ja tilaa. Ja kyllähän Sajantila sen tilan käyttää. Nikkari. Boonin avaava screeni. Hedge and plug puolustus Karhulta. Sajantila haastaa lähestymistä ja viimeistelee yli Oliver Kandenin vastakkain. Palloa sisään. Boone, helppo nosto. Boonin screen. Nikkarinen. Poikki kentän, Kimmoke suoraan Sajatilan käsiin! Ja totta kai Erik Sajatila naulaa. Menetys siinä, että vastustaja Donkissa. Varmaan Seagulls penkillä ajatellaan viimeinen minuutti käyntiin. Nikkarinen, Sajantila, antaa palaa nyt, joho!